in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Mikä läävä? Karsea murju. Ei kyllä mikään 4 tähden hotelli. Miksi me saatiin tämmönen murju ja muut sai luksusmökin? Hurja Murphy on elävä legenda. Sillä oli varmasti hyvät syyt. No niinhän sä sanot. Hurja Murphy! Vai jokerijoukkue, ette kyllä ole mikään ilo silmälle. No, me oltiin just... Hiljaa! Tämä ei käy päinsä. Ryhti karsea. Asenne kamala. Vauhtia nyt neidit, pian! Koska olette jokerijoukkue, niin teillä on paljon opittavaa. Mitä opitaan ekana? Vaikea pyramidi, mutkikkaita tanssiliikkeitä? Minulla on teille vähän jotain muuta puuhaa mielessäni. En voi tajua, että me kokataan muiden joukkueiden lounaat. On varma, että Hurja Murphy tietää, mitä se tekee. Ai nytkö pitää ajaa nurmikko? Se rouva alkaa käydä jo hermoille. Hurja Murphy on kauhusakkihommien mestari. Jos se sanoo, että leikkaa nurmikko, niin sä kysyt, että kuinka lyhyeksi. Tää se vasta kivaa on. No sanos muuta. Pelkkää löhömistä ja päiväunelmoimista. Ihan mälsää, että me hukattiin ihan koko päivä niiden typerien askareiden parissa. Miten ne hommat muka liittyy kauhusakkihommiin? Enpä tiedä, mutta mä uskon Hurja Murphyin. Maali! Ei huonosti suolaveden tytöltä. Kiitti vaan, et oo itekään hassumpi makean veden tyypiksi. Sanoin muille, että uskon, että Hurja Murphyllä on suunnitelma, mut en oo niin varma siitä. Charlie, mitä sä teet täällä? Kaikki kuumimmat kisulit ja mirrit tulevat Synkerannalle lomallaan. Eteläranta on vaan kauhusakkitytöille, ei tollasille luovuttajille. Älä nyt kiukkuile siinä. Me tultiin vaan onnittelemaan teitä siitä, että pääsitte tänne. Ai, kiitti. Ja sen takia me suostutaan tuleen takas. Mitä? Nyt kun teidän kauhusakki on kuumaa kamaa, niin me halutaan mukaan. Mä tiedän, miten kovasti haluat kauhiskepin. Me ollaan sun paras mahis siihen. Oot niin oikeassa. Mä niin tartten teitä. Sanoinhan. Kauhiskepin kiillottajiksi sit, kun on saanut sen. Mitä? Mä en huolis teitä takas, vaikka olisitte maan vikoja kisumirrejä. Jos suotte anteeksi, mä meen nyt joukkueeni luo. Sait just vaarallisia vihollisia. Kantsii olla paruillaan.